erittäin mieleenpainuvia, tosi hieno kaiken kaikkiaan. Hyvä fiilis ja hallissa itsellä ja ei mitään. Hirveän hyvä, että saatiin tää otettua. Että on tossa oltu kovillakin sarja-aikana ja se ei mitään. Kova ollut jengikin, että saatu taistelulle muutama peli siellä käännetty ihan jatkoajaltakin. En mä tiedä, tosi tyytyväinen tähän sarjaan ja sit huomenna paluu arkeen ja ruvetaan katsoa sitä tulevaisuutta tulossa. Miten näkisit oli se mikä käänsi sarjan teille? Vaikea sanoa. Kyllä meillä on ollut hyvää tekemistä läpi sarjaa. Sanotaan, että okei 2-0, siellä olisi voinut ollakin jotain epäilyksiä ja muuta. Kyllä meillä on ollut tosi hyvä fokus koko ajan, ei se ole niinku ollenkaan turhaa tai muuta. Et siellä on niinku, tosiaan se on aistinut, että kaikki on uskonut siihen, että ei ole mitään hätää, vaikka on ollut pahoin paikkoja, ollaan oltu ottelusarjassa tai peleissä tappiolla, niin ollaan oltu siellä aika suorassa painettu hommia. Sitkeitä. No, millainen rakennuspalikka tää on teille välieri? Tää on tietysti ollut henkisesti kuuluttava sarja ja fyysisesti kuuluttava sarja. Nämä 3 kertaa oikeastaan kolmas vartalo noussut takaisin mukaan. Se semmoinen no kyllä se varmasti on, että totta kai se itseluottamus niin varmasti on vahvistunut voittojen myötä ja sitten tiukkojen paikkojen myötä. Me ollaan saatu ne käännetty meidän eduksi. En mä tiedä, totta kai niin kyllä mä luulen, että tämä henkinen energia, mitä tähän sarjaan on kulunut, niin kyllä mä veikkaan, että sitä saa tosta ihan jo tästä pelin jälkeisestä fiiliksestä niin aika paljon takaisin. Että fysiikkakin näyttää ainakin tällä hetkellä, että se jaksaisi vielä pelaa, että ei senkään kanssa varmaan tuo ongelmia. Aina totta kai, niin vaikka on hieno fiilis, niin fokus pitää nopeasti sitten kääntää. Totta kai pitää tänään vielä nauttia tästä tuotosta, mutta huomenna pitää sitten olla jo fokus sinne Rauman suuntaan. Että saa nähdä mitä. Ei ole nyt tietenkään hirveästi täältä tiennyt, kuka tulee vastaan. Että onneksi olla päteviä jätkiä takahuoneet, jotka varmaan kertoo miten jatketaan. Sä oot kasvattu ja pääsit tähän nimenomaan jokin tällaisen nopean sarjan päälle. No kyllä se varmaan totta kai niin varmaan ekstra hienoa voittaa paikallisvastustajaa. Ainakin voin kuvitella, kuinka paljon kirjastaa jos hävii tämmöisen sarjaan. Mutta sitten toisaalta niin jos taas ollut vähän myöhemmin, niin voisi olla vieläkin parempi fiilis. Se on nyt totta kai niin kuulostaa tyhmältä, mutta se on vaan niin, että se on aika nyt ollaan kuitenkin vaan puoliväliä. Tässä on niinku tosi pitkä matka vielä, että ensimmäinen askel on otettu meidän kevään osalta ja nyt vaan sitten seuraavaan kohtaan. Tämä oli aika kova ja kuuma sarja ja tietenkin 7 ottelua, mutta katso tuossa, kun te kättelitte toisia jokeripelaajia ja muita, niin siinä oli aika sellainen hyvä tunne. Aika monet pelaajat jutteli vähän muutaman sanan. No joo, siinä varmaan se tietää tietenkin, että ei toi helppoa sitten tappion jälkeen olla selkä suorana ja kätellä vastustaa, mutta ei se auta. Mun mielestä vaikka oli kova ja varmasti kuuma sarja, niin mun mielestä tuolla ei ollut yhtä semmoista tavallaan niinku ei jäänyt mistään semmoinen fiilis, että vaan niinku yritettäisiin vahingoittaa tai sikailla tai muuta. Mun mielestä oli ihan rehti. Olas mä nyt tietenkin joku laittaa jonkun kavalkaadin jostain selkään takaisin. Mun mielestä oli niinku mulle semmoinen fiilis, että on niinku ihan rehdisti miehestä kittaa ja ei mun mielestä niinku ollut mitään se ehkä sen näkyykö siinä kättelyssä itseään niinku totta kai kunnioitettiin puolin ja toisin vastustajaa sillä ei siinä auta. Kentältä miehestä mittaa, sitten tuolla kuitenkin
niin paljon tuttuja eri piireistä. Varmaan maajoukkueessa jengi on pelannut miehissä ja nuorissa niin paljon, että kaikki varmaan suurin piirtein tuntee niin tässä enää. Sitten kun taistelu on tauonnut, niin turha siinä on enää miakkaa. Hallissa oli uskomaton tunnelma. Miten kommentoit tuolta? No joo, kyllä tossa kylmät väreet oli kyllä viimeiset pari minuuttia, kun vähän siihen arvelikin, että siellä menee vaihto, että ei enää kentällä, että siinä vaan nautti sitten. Että tosi hieno fiilis ja kyllä siellä sitten pelin jälkeenkin niin tsiikaili katsomaan, että kuinka fiiliksi jengi on, niin kyllä siitäkin yhtä hymyä oli, että kuinka hieno fiilis kaiken kaikkiaan. Minkälaista sarjaa odotat Lukkoa vastaan Välierissä? No, kovaa. En mä osaa oikein sen enempää vielä tässä näin analysoida. Kyllä se varmaan vähintään yhtä kova tulee olemaan kuin tääkin. Että se on kaksi nyt joukkoja, jotka on jo raivannut itsensä Välieriin. Ja totta kai niin pelilliset asiat varmaan ruvetaan käymään vähän huomenna läpi, että mitä sieltä on luvassa, että siitä se selviää. Että ei ole oikein vielä mitään ennakko-odotuksia. Mites Lukko Kalpasarjassa nujuttiin enemmän ja vähemmän? Oliko sulle henkilökohtaisesti yllätys, että tässä Stadin paikalliskamppailussa ei kuitenkaan tapeltu eikä tullut mitään semmoista? No en tiedä, olisi varmaan voinutkin tulla, mutta sanotaan, että ne on niin maalin pelejä tuossa noin 6 väännettiin, siellä ei oikein varaa rupea hölmöilemään. Siellä ei niinku tapahtunut mitään semmoista, että se olisi jengi sitten ollut varaa turhautumispäissään, niin rupea siellä hölmöilemään. Se teki toi sarjatasaisuus teki varmaan sit kans semmoisen, että tiukkaa pelattiin, mutta sitten ei varaa hölmöilyä. Että mä luulen, että se on kanssa, en mä tiedä, ei mun mielestä kaivannut mitään semmoista, että oli hieno taistelu molemmilta ja hyvä lopetus meille. Kiitos ja paljon onnea Välieriin. Yes, kiitos.